Hei, toivon, että pidät koirista, sillä minä pidän. Ja siksi kerron sinulle tarinan kaunottaresta ja kulkurista. Ja sinä voit lukea sen kanssani kirjastasi. Kun kuulet tuon äänen, niin tiedät, että on aika kääntää sivua. Ja nyt aloitamme. Kaunotar on Cocker Spanieli. Hyvin hieno koira, jolla on pehmeä kiiltävä turkki ja pitkät pehmeät korvat. Hänellä on emäntä ja isäntä, ja he ovat hyvin kilttejä ihmisiä ja rakastavat pikku Kaunotarta. Kaunotarella on hieno kori, jossa hän nukkuu, ja hänellä on kaulapanta, jossa on veromerkki. Kaikkein eniten Kaunotar pitää siitä, kun hän saa maata emännän ja isännän sängyssä. Hän nukkuu siellä paljon paremmin kuin omassa korissaan. Emännän ja isännän mielestä hän on niin sievä maatessaan siinä, että he antavat hänen jäädä, vaikka koirien pitäisi oikeastaan nukkua korissaan. Joka aamu Kaunotar juoksee alas rappusia ja hakee lehden. Hän ottaa sen varovasti suuhunsa ja juoksee ylös rappusia ja antaa sen isännälle. Silloin häntä kehutaan. Kaunottaren parhaat ystävät ovat Jalo ja Tupsu. Aivan kuten Kaunottarella, heilläkin on isäntä ja emäntä. Ja heillä on myös kaulapanta, jossa on veromerkki. Ja heillä on oma ihana kori. Jalo on suuri kiltti vainukoira. Surullista kyllä hän on kadottanut hajuaistinsa, mutta siitä täytyy olla välittämättä. Sillä jos joku huomauttaisi siitä, niin Jalo tulisi hyvin surulliseksi. Se olisi kovin sääli. Tupsu on hienon perheen skottilainen terrieri. Mutta seudulla on vielä eräs koira. Hänen nimensä on Kulkuri, eikä hänellä ole isäntää eikä emäntää. Hän sanoo ylpeänä, minä olen vapaa ja teen mitä haluan. Enkä minä tarvitse kaulapantaa eikä veromerkkiä. Minä selviän hyvin muutenkin. Kaunotar kysyy Kulkurilta. Mutta missä sinä nukut? Ja kuka antaa sinulle ruokaa? Kyllä minä aina selviän. Nukun missä milloinkin ja aina saa joltain hyvältä ystävältä kupillisen ruokaa tai luun. Minun mielestäni on kuitenkin mukavinta isännän ja emännän luona kotona. Niin. Kyllä sinulla nyt on hyvä. Mutta odota vain. Pian perheeseen tulee pikkuvauva. Silloin saat nähdä. Kaunotarta huolestutti se, mitä Kulkuri sanoi vauvasta. Ja pian todellakin tuli taloon pieni vauva. Isäntä ja emäntä olivat tosin vielä ystävällisiä ja kilttejä Kaunottarelle, mutta heillä ei enää ollut aikaa hänelle. Mene ulos leikkimään puutarhaan. Minulla ei ole nyt aikaa sinulle. Sanoo emäntä usein ja touhua vauvan kanssa. Kaunotar tuntee itsensä hylätyksi. Eräänä päivänä tulee saaratäti vierailulle. Saaratäti ei pidä koirista. Sen vuoksi hän sanoo, koirien täytyy olla ulkona. Ei voi olla koskaan varma, purevatko ne. Ja siksi niillä täytyy olla kuonokoppa. Kaunotar raukka. Hän ei voi ymmärtää, miksi hänet pakotetaan olemaan ulkona, sidottuna, aivan yksin. Päällään tuo kauhea kuonokoppa. Eihän hänelle milloinkaan pälkähtäisi päähänkään purra ketään. Voi miten onneton Kaunotar on. Kulkuri tulee hänen luokseen ja sanoo, hei pikkuinen! Voi sinua raukkaa. Meidän on saatava tuo pois. Kulkuri puree köyttä, johon Kaunotar on sidottu, ja se katkeaa. Mutta kuonokoppa hänellä on edelleenkin. He lähtevät Kulkurin ystävien luo. Täällä se on. Eläintarha? Varmasti. Ei, tätä tietä. Seuraa minua.
Kaunotar ei ymmärrä, miksi kulkuri vie hänet eläintarhaan. Hei, katso. Tuolla on majava. Anteeksi, että häiritsen. Voisitkohan tehdä meille pienen... Nokkela majava keskeyttää hänet, koska hän ajattelee vain työtä. Mutta lopulta kulkurin onnistuu selittää kuonakopan tarina. Ota vain remmi hampaitten väliin, niin saamme sen irti. Näinkö? Juuri niin, ystäväni. Ja pure lujaa. Majava puree lujaa nahkaremmiä. Ja kun se katkeaa, hän kierii alas mäkeä ja päätyy päistikkaan lampeen. Mutta hän on tyytyväinen. Katso, tuolla on suuri maailma. Siellä kaksi koiraa voi kohdata monenlaisia seikkailuja. Kuulostaa ihanalta. Mutta kuka vahtii lasta? Kyllä ne tulee. Minä saatan sinut kotiin. Kaunotar ja kulkuri jonkin ajan kuluttua tulevat kaunotaren kotiin. He näkevät, että keittiön ikkunassa lyövät liekit korkealle. Sisällä palaa jotain, minkä ei pitäisi palaa. Kaunotar on aivan suunniltaan. Vauva! Hän huutaa ja ryntää sisään taloon kulkuri kintereillään. Meidän täytyy pelastaa vauva! Kulkuri jää vauvan sängyn luo pitämään vahtia ja Kaunotar ryntää makuuhuoneeseen herättämään isäntää ja emäntää. Hän haukkuu minkä ikinä jaksaa. Ensin isäntä ja emäntä suuttuvat, kun Kaunotar haukkuu sillä tavalla, mutta sitten he tuntevat savun hajun ja ymmärtävät, ettei kaikki ole niin kuin pitäisi. Hieno tyttö, huutaa isäntä, kun hän ryntää keittiön sammuttamaan tulta. Kulkuri on koko ajan istunut vauvan sängyn vieressä, ja kun isäntä näkee hänet, hän sanoo kulkurille, sinä näytät olevan hyvä vahtikoira. Haluaisitko jäädä luoksemme? Kulkuri jää mielellään taloon, koska hän saa olla koko ajan kaunottaren luona. Emäntä sanoo, olemme saaneet taas yhden uuden perheenjäsenen. Nyt meidän täytyy hankkia kaulapanta ja veromerkki myös kulkurille. Niin, meillähän on nyt kaksi vahtikoiraa vauvalle. Niin, ja uskollisempia vahtikoiria saa hakea. Ja pian saavat Kaunotar ja kulkuri lisää tekemistä. He nimittäin saavat yhdessä 4 suloista leikkisää pentua. Heidän on pidettävä koko ajan silmällä pikkurasavillejä. Oi, mikä yö on niin kaunis on yö, olet kaunis.
muistaa tähtien vyö, kun on kaunis Bellan notte. On niin kaukana rakkain, mä kaipaan häntä niin, kun saapuu luoksein hän vain, niin hän onnen mulle tuo. Jos käännät kasetin, saat kuulla koko sadun uudelleen, eikä sinun tarvitse kelata nauhaa takaisin.